Iltaa, ja mä tässä vähän ihmettelin tätä älykelloa tässä justiin, ja lukasin tuossa mobiiliblogin haastattelua tuossa justiin, on lähdössä nukkuun ihan just. Lukasin sitä, ja sit mä ihmettelin tässä tätä älykelloa, että eikö tässä ole, kun mä luentelen täältä. Mä ihmettelin tässä, että eikö täällä ole mitään. Tässä lähtee, että ulkojuoksu, niin kuin näitä harjoituslajeja, ulkojuoksu, sisäjuoksu, ulkokävely, sisäkävely, ulkopyöräily, sisäpyöräily, naruhyppy, allasuinti, avovesiuinti, sitten kiipeily, patikointi, laskettelu, polkujuoksu, lumilautailu, hiihto, ellipteinen ja sitten triatlon, soutulaite ja muu. Ja sitten muokkaa, niin mä ihmettelin, että mitä tässä, eikö tässä ole mitään muuta. Sitten mä katsoin tästä näitä, missä lukee, että tässä on varsinainen kattaus näitä lajeja, niin mä ihmettelin, että mä en tiedä, miksi mä en löytänyt niitä tästä, niin sitten mä rupesin katsoa näitä täältä. Sitten täällä oli sisältää voima, sitten on polkuperä spingin, steppilauta löytyy, sitten täältä löytyy joku airworkeri, hit, aerobic, ryhmäliikunta, jooga, pilates, painon crossfitti, toiminnallinen liikunta, fyysinen harjoittelu, taekwondokin löytyy täältä, nyrkkeily, vapaa sparraus, sitten on karate, täällä on miakkailu, crossfitti, koretreeni, onko se jumppapallojuttu, body combat, gendo, leuanveto, nojapuutkin, urheilulaista nojapuut, sitten tanssi, napatanssi, jazz-tanssi, latinalainen tanssi, paletti, street dance, plaza-tanssi, tanssi yleinen, huvit, täällä on huvit. Voi treenata rullaluistelua, kamppailulajit, daiji, hula-hula-vanne, frisbee, tikanheitto, jousi ammunta, ratsastus, lasersota, leijan lennätys, köydenveto, keinulauta, portaiden kiipeäminen, esterata, kalastus, sitten urheilu, sitten tulee vielä urheilusta, tulee sulkapallo, pöytätennis, tennis, uima-allas, keilaus, lentopallo, jatsi, käsipallo, baseball, softball, kriketti, fryppy, rantapallo, rantajalkapallo, rantalentopallo, getball, hockey, squash, spaktrakval,
Svatrakval. Volttopallo. Vesi. Sitten tulee vesi. Ajatelkaa, mitä tätä vedestä löytyy. Purjehdus. Lainelautailu. Koskenlasku. Lohikäärme veneily. Melonta. Soutu. Vesiskootteri. Suppilauta. Talvilajeissa täällä on luistelu, jääkiekko, kurlinki, rakettikelkkailu, pulkkailu, ampumahiihto, extreme-lajeista, rullalautailu, kalliokiipeily, bungee-hyppy, parkour, BMX-pyöräily, suunnistus, laskuvarjon hyppy, moottoriurheilu, ja siinä ne olikin. Juman kautta, mitä täältä löytyy urheilulajeista. Pitäisikö mun ottaa, että minä harjoittelen älykellon kanssa tikan heittoa vai frisbeetä? Arva, mikä tätä puuttuu ainoastaan älykellon kanssa. Petanki. Se olisi ollut vielä hiton hyvä petanki. Ai että. Ui. Tikan heitto pitäisi tohon laittaa tai frisbee. Tikan heitto. Suman kautta, mitä lajeja täältä löytyy. Voi morjesta pöytää. Mä todistan sen vielä teille, että täältä löytyy. Siinä. Hokkei. Kyllä löytyy. Ja kyllä lähtee. Okei. Sparkling. Ja näin. Tällaista. Aika iso kattava juttu ja karateesta lähtienkin. Tuleeko meikäläisestä kohta karatekit? No ei tuu. Että semmonen tapaus. Sellaisia. Noin, nyt mä otan tänne sitten harjoitteluksi. Mä otan täältä voimailu. Missä tässä? Leuanveto pitää ottaa. Pitääkö ottaa napatanssi? No me tansseista otan nyt mitään palettiakaan, mä en ota tänne. Täällä on huvit. Hula vanne. Frisbee. Tikanheitto. Ratsastusta ei oo. Leijan lennätystä ei oo. Köydenvetoa ei. Keinulauta. Portaiden. Sen mä voisin katsoa portaiden kiipeäminenkin. Tai kalastus. Noin. Nyt täällä sitten löytyy ne. Nyt kun katsotaan tästä, niin mitä täältä löytyy älykellosta. Minkälaisia reeniohjelmia mulla on täällä. Jos mä pystyn sen teille näyttämään tässä nyt sitten. Mitähän mä näyttäisin sen teille? Näin se voidaan näyttää teille. Näinkö se pysytään näyttämään teille? Ottakaa nyt, miten mä sen näyttäisin teille parhaiten. Näin.
No oottakaas nyt, kun mä saan sen tähän tän älykellon tähän näin näkyvästi. Noin. No. Vitsi, kun tää nyt ei näytä sitä teille kunnolla. Noin. Nyt. Nyt päästään tähän hyvään kohtaan. Noin. Noin. Nyt. Meni vähän huonosti. Nyt. Tästä lähtee. Siellä on leuanveto. Frisbee. Hätikanheitto. Portaiden kiipeämin harjoittelu. Ulkojuoksu. Sisäjuoksu. Ulkokävely. Pyöräily. Sisäpyöräily. Naruhyppy. Allasuinti. Avovesiuinti. Kiipeily. Patikointikin tulee tosta sitten. Laskettelu. Polkujuoksu. Hiihto. Eliptinen. Triathlon. Ja muu. Siinä ne oli ne harjoitukset sitten. Siinä oli älykellon harjoitukset. Näin. Sellainen. Mä en muista yhtään, mä en ole varma yhtään, että onko muissa älykelloissa näin iso kattava, että tässä pystyy ottaan harjoitukseen. Tuon. Aloita harjoittelu tikanheitto. Aloita harjoittelu tikan heitto tai ala harjoittelu frisbeen heittely. Näin. Mut joo, en ole aika jännä, että tässä on karatet ja tanssit. Mä otan jonkun tanssinkin tuohon. En mä tiedä, että missä älykellossa on joku tikan heitto. Että mä voin harjoitella älykello. Että mä laitan älykellon päälle ja rupeen heittelen tikkaa. Tikkaa heittelee. Just. Tai sitten frisbeetä. Näin. Mutta ei siitä sen enempää. Niin. Juman kautta. Tässä sanotaankin sisältää lajeja. Laaja valikoima urheilumuotoja. Kävely, pyöräily, jooga. Pöytätenniksen, karatesta. Purjehtimiseen mukana myös. Kohtalainen kattaus talvilajeja, esimerkiksi murtomaahiihto, laskettelu, että sellaisia lajeja. Mä en olisi uskonut, että joku tikan heitto saa tänne niin kuin urheilulajeihin. Mm. Tai leuanveto on kyllä, sen kyllä tietää, että leuanveto löytyy. Tai sitten toi naruhyppely. Pitäisi hommata se naru itselleni. Ainoa, mikä tässä kanssa olisi hieno olla, vaikka petanki tai sitten toi kuminauhajumppaa. Sekin olisi hienoa, jos olisi kuminauhajumppaa, niin sekin olisi hyvä. Joo, tämmöstä. Aika kattavat ominaisuudet älykellossa, kun mä löysin. Niin mä nyt luen tän loppuun vietän. Joo, tässä sanotaan tässä mobiiliblogin haastattelussa vielä kerrotaan kans, tai niitten arvostelussa kans on tästä. Että tän Honorin itsensä mukaan sykemittauksen tarkkuus on jopa 97%. Pääosin mittaus tuntuukin antavan hyvin samankaltaisia tuloksia kuin yleisesti tarkempien pidetyt sykevyöt. Tässä tarkoittaa sitä, että tarkkuus on 97%. Pääosin mittaus tuntuukin antavan hyvin saman suuntaisia tuloksia kuin yleisesti tarkempina pidetyt sykevyöt. Niin kuin suunto, sykevyö tuohon rintaan ja kello käteen, niin antaa näitä sykemittauksia, niin tämä antaa yhtä hyvät. Etenkin sykkeen nopeat vaihtelut älykellossa
reagoi hyvin, mikä ei ranteessa, mikä ei ranteessa tehtävässä mittauksessa ole mitenkään itsestään selvää. Näin. Meikäläisen syke on nyt 90. Lepotila on 54 on lepotila. 93, 47 on nyt tällä hetkellä. Syke painottaa menemään. Tän verran syke painottaa nyt menemään. No hitto kun tää diiaa niin saatavasti. Syke painottaa nyt meneen ton verran. Se painaa menemään nyt toi älykellon syke nyt. Tollasia käppöreitä se vaan piirtelee tohon näytölle sitten. Mut joo. Ei tässä nyt sen kummempaa, mutta tällä kertaa. Löysinhänpäs mä niitä toimintoja, kun mä ihmettelin, miksi se on niin suppeat noi systeemit. Löytyhän täältä niitä tikanheitot ja frisbeet ja suppilautailut sun muut älykellosta. Löytyykö sinun älykellostasi tikanheitto tai frisbee-harjoittelun muoto näihin kuviin ja tunnelemiin?